Mulla oli tänään ihan älyttömän innostava one-to-one puhelu yhden asiakkaan kanssa. Nimittäin hän itse kysyi multa, että Joona, olisiko hyvä idea, jos mä järjestäisin nyt kesällä heti ensimmäisen live mastermind-tapahtuman tai live-koulutuksen ja sitten tekisin tästä syksylle semmoisen niin kuin useamman kerran tapahtuman. Ja hän on hiffannut sen, että vaikka mulla on brändiä, vaikka mulla on niin kuin meininkiä, mulla on tekemistä, mutta kukaan ei tuu mua pyytämään mihinkään puhujalavalle, vaan se pitää tehdä itse ja pitää ottaa ne askelet. Ja mä oon aina tällaisessa fiiliksissä, kun joku asiakas tulee siihen lopputulokseen, että hei, mä voin mennä, mä voin tehdä, mulla on yleisöä, mulla on audienssia, mutta todennäköisesti kukaan ei tuu mulle soittamaan, että hei, tuut sä puhumaan, tai että hei, jos me järjestetään sulle tää tapahtuma, niin tuut sä tänne. Ja kaikilla meillä on mahdollisuus viedä meidän brändi eteenpäin, järjestää itse niitä tapahtumia, tehdä niitä siistejä juttuja. Ja silloin mä koen olevani onnistunut. Mä pystyn innostamaan ihmisiä, ottamaan niitä riskejä ja en mä tiedä, mä vaan halusin jakaa tämän, koska tästä tuli mulle niin hyvä mieli tänään. Ja tosiaan loppupuhelussa mietittiin, että miten me saadaan hyvä tarjous siitä, miten me saadaan tehtyä sinne markkinointia, että me saadaan se tapahtuma täyteen ja miten siellä tapahtumissa saadaan sitten myytyä ne ihmiset sinne pidempään ohjelmaan. Mutta toi on niin makeeta, koska nykypäivänä on niin helppo vaan puhua siellä ruudulla toisella puolella, mutta jos sä pystyt järjestämään jotain live-juttuja, näyttää, että sä oot liikkeessä, niin mikään ei ole siistimpää ja vetovoimaisempaa.